Annika. Tikkasensa, terve. Morjens, kiva tavata. Hauska tavata, kiitos. Lähdetäänkö kävelemään? Mä kerron sulle vähän, mihin sä oot ryhtynyt. Okei, tehdään niin. No niin, Esa. Miten sä oot päätynyt tämmöiseen ratkaisuun? No, jääkiekkouran jälkeen tullut vähän ylimääräistä painoa ja mulla oli huono polvi, että 6 kertaa leikattu. Että katsotaan, että miten tää toimii ja jos se toimii, niin hienoa, että pystyy enemmän liikkumaan. Kiva. Onko sun mitään ennakkoluuloja? Siis laihdutus on aika semmoinen raskas sana. No kyllä se on raskas sana, mutta kumminkin niin sellainen, että pystyisi vähän enemmän liikkumaan ja kumminkin lapsia vielä joiden kanssa haluaa pelata ja tolleen. Että tää on hyvä kokeilu ja katsotaan mitä tapahtuu. Hyvä, hienoa. Mitä sun lähipiiri, miten ne reagoi tähän? No kyllähän ne vähän naureskeli ekana, mutta suurin asia oli iso veto tässä. Että kyllä mä sanon, että tää on itsellekin lähin siihen niin 100% mukaan. Ja kyllä ne nauraa ekana, mutta katsotaan mitä tuo tullessa. Niin, joo. No itse sitten, kun se naurattaa myöskin vai? No kyllä, että huvittaa, että tällä se lähtee, mutta niin kuin itse sanoin tuossa aikaisemmin, että mielenkiintoinen on lähteä ja katsoa, miten laidutus auttaa polveen ja sitten pystyy kumminkin enemmän liikkumaan. Että se on niin kuin tärkeä asia ja varmasti kroppa tulee olla hyvä. Mä luulen näin kanssa. Mikä on sun tavoite? No, tavoite on päästä maaliin asti, mutta kyllä mä siinä yli 15 kilon niin vaan 20 kilon väliin pääsen. Ja kyllä kun mä lähdin tähän, mietin tätä kauan ja kun mä lähdin tähän, niin 100% lähdin ja varmasti tulee auttamaan. Hyvä. Sä mietit kauan, se tarkoittaa, että sä oot myös päätöksen, kun se päätös pitää tulla sieltä. No kyllä, ja silloin kun pelasin aikoinaan jääkiekkoa, niin päätös piti tehdä. Ja niin. Tää on ihan samanlainen, että jos johonkin ryhtyy, niin tää pitää tehdä 100%. Just niin. Kaikki olisi tämmöisiä, jos on hienoa. Niin mitä muuta tässä voi tulla, kun laihtua, polvet kuntoon, pystyy pelaamaan vielä poikien kanssa jalkapalloa? Mitä muuta niin kropalle voi tapahtua? No, sä oot valmiiksi hyvän näköinen, mutta susta tulee vielä paremman näköinen. Yleensä kun siis silmät tulee enemmän esiin, okay. Koska siis rasva on joka paikassa, on ihan päänahasta jalkapohjaa. Ja tietysti maha pienenee ja ryhti yleensä kohenee, yleensä siis hengitystoimintakin tehostuu. Yleensä siis vireystila kasvaa, nukkuminen on tehokkaampaa, jaksat paremmin, arjen hallinta tulee enemmän niin kuin omiin hyppysiin. Kaikkea mahdollista. Eli energiapakkaus tulee tikistä taas. No se ei yhtään vaikuta sieltä, että se olisi minnekään mennyt, mutta tulee vielä enemmän. No mutta toi on hyvä kuulla ja toi on mielellään lähden mukaan. Joo. Ja toi on oikein sellainen. Joo, hyvä. Katsotaan mitä tapahtuu. Yleensä ihmiset nuortuu. Okei. Okay. Siis sekä mieleltään että ulkona. Mä pääsen takaisin NHL pelaamaan. No näinkin olisiko. Mikä siinä? Mä teen comebackin. No niin. Sehän olisi hyvä. Niin. No kaikki tää asiat, mitä sä oot kertonut, kuulostaa erittäin hyvältä. Mulla on yksi kysymys. Koska mä saan aloittaa? No, jos sä tulet huomenna toimistolle, niin aloitaan nyt, kun into on pinkeä. Tehdään näin. Hyvä.